että 3-1 tappio tuli, mutta niin sillä lailla positiivista oli, että tytöillä oli jo aika ajoin peli iloa ja semmoista fiilistä siinä tekemisessä taas pitkästä aikaa, että niin kyllä tästä on nyt odotettavissa, että saadaan peli loksahtamaan kohdalle ja se itseluottamus palaa, että vielä on kolme peliä jäljellä alakusarjaa ja sitten aletaan joulutaukoa viettämään, mutta niin tänään oli jo paljon hyvää näkyvissä, että kunhan saadaan siinä vielä kaikki kipeänä olleet pelaajat kehiin, niin kyllä mä luulen, että siitä alkaa voitto tietenkin taas aukeamaan.